Terve taas. Karvo tässä täällä, tai no, vois sanoa myös Martta Koira. Mä halusin vaan tehdä pienen videon. Mä oon tehnyt vähän sen fursuiteja, mitä te et oo nähnyt. Mutta Fallenin ja Juliuksen te ootte nähnyt ja Karvo taas on 2 kertaa. Ja nyt 3 kertaa. Niin. Karvo, sulla on ollut 3 eri katta. Tai no, ei vaan 2. No, yhdet mä en tiedä missä ne on, mutta tässä on ne uusimmat. Ne on aika uudet ja silti samalla aika vanhat. Mä näytän ehkä 2. Mä taidan olla näyttämättä 2 fursuittia, koska ne on vähän huonot fursuittanut. Ennen me ollaan vähän hassuteltu silloin huulipunaa. Mutta mä näytän vaikka näyttää mun uusimman fursuitin kädet, jotka ei ole valmiit. Sen nimi on Ice. Siitä tulee semmonen aidon näköinen fursuitti. Sillä on hienot fimo-kynnet, jotka on lakattu, mutta tältä puuttuu vielä ne paw pads-jutskat. 2 semmoista. Mä en oo vielä saanut resin blankkia, sillä siitä tulee aidon näköinen. Tässä on nyt se hassuteltu tyyppi. Sillä on huulipunaa ja liikkuva suu. Tässä on Julius. Se ei ole valmis vielä. Ja Juliuksen te näitte jo eilen. Silloin, eiks? Siellä on vähän huono ja toinen parempi. Niin joo. Ja sen Ice fursuitin häntä on tässä. Karvo, sun häntä on jossain. No, se voitte nähdä joskus. Mutta tässä on Silkon. Se on Angel Dragoni. Tämmönen. Se ei ole valmis vielä. Tässä on toinen vähän huono fursuitti. Sillä on vähän liahuttaa. Mutta sen mä aion vaihtaa. Ja tässä on karvatassu, eli minä. No, Eva 2,0. Se on liikkuva suu. Ja sori jos mä teen vähän tän nopeasti, mutta tässä on karvatassun, eli minun vähän huonosti tehty Halloween luurankomaski, jonka vaan laitetaan jotenkin tällainen päälle. Tällainen. Instagramista voi nähdä siitä paremman kuvan, mutta joo. Tässä on karvatassu häntä. Se näyttää enemmänkin jotain kissahännältä, mutta karvatassu on kettu. Joo. Moikka, mun pitää mennä. Heippa.